Niitä aaltojen ääntä, että jos se olisikin niin kuin semmoisena taustaäänenä. Nyt sä saatkin märkätä sen pahviin. Mistä saisi koruun tehtyä. Vaan kannen siihen päälle. Ja siinä on just se tyypillinen haju alkaa tulla. Joskus tämä kalkki vähän sakkauttaa sitä noin. Ei ollut mitään olemassa, internetti ei tietenkään ollut, eikä ollut 90-luvun alussakaan, niin yhdestä ruotsalaisesta vanhasta kirjasta löytynyt tällainen on. Edellisellä kerralla se on huomattavasti kuivakkaampi. Se on hieno. On. Takana ihan. Sitten mä jatkan kaikkea hyvää. Ja kannen päälle. Tuohon. Eli pinta. Niin se pitääkin enemmän. Pidempi. Tosi mielenkiintoinen.